työ on fyysisesti raskasta? Ehkä viimeisen 10-15 vuoden aikana on tullut paljon uusia apuvälineitä ja homma on keventynyt huomattavasti. Työ on erittäin likaista. Ei pidä paikkansa. Hyötyajoneuvoasentajan työ tänä päivänä on paljon tietokoneella vianetsintää ja sähkötöitä. Alan tekniikka on vanhanaikaista. Enpä sanoisi noinkaan. Nykyään korjaamme yhä enemmän sähkö- ja kaasuautoja. Opinnot kestävät aina 3 vuotta. Ei pidä paikkaansa. Jokaiselle opiskelijalle suunnitellaan henkilökohtainen urapolku ja opinnot on nopeimmillaan suoritettu reilussa vuodessa. Osaa. Kaikki on mahdollista.